YouTube. Joo. Hei hei! Hei! Boutique Frillalta olemme. Kyllä, Oulussa ollaan Kirkkokadulla. Ja tällainen ihana päivä, että me ollaan täällä molemmat. Niin heti tietenkin otimme tilaisuudesta kiinni ja alettiin kuvaamaan. Kyllä, Special Monday. Kyllä, ja siltä se tuntuu. Olen täällä vähän sählännyt ja ollaan keitetty kahvit pariin kertaan ja pakattu tilauksiakin 2 kertaan. Ja kaikenlaista. Mutta kuitenkin. Ei se haittaa. Ei haittaa mitään. Semmoista se on se elämä. Äitien päivää vietettiin eilen. Ja siinä mielessä vähän erilainen viikonloppu takana, mutta nyt ihan normi arkiviikko. Niinpä. Kokonainen viikko. Kokonainen viikko ja lämpenee. Joo, Nyt sehän lupaa ihan kesää. Ihanaa. Aivan mahtavaa. Ajateltiin, että esitellään tässä vähän meidän tuotevalikoimaa, vähän lankoja, puhutaan vähän ohjeista, esitellään vähän koruja ja muuten vaan rupatellaan. Mitäs sulla on puikoilla? Mulla on puikoilla sukka. Mulla on ihan hirveä sukkakriisi, koska musta tuntuu, että mulla ei ole kuin paripuolisukkia. Ihan sulon tassusta perussukkavarpaista varteen. Tiimalla se kantapää, eikö niin? Joo. Ja tämä on jo on nyt sitten jo se toinen pari. Mulla tahtoo olla myös se vika, että mulla lopahtaa se into sen ensimmäisen jälkeen. Sitten olisi kiva aloittaa jo taas jotain muuta. Niin. Mutta nyt on sen verran sukkapula, että nyt täytyy Tehdä ihan käyttösukkia. kyllä molemmat. Molempiin jalkoihin. Kyllä. Mitäs sieltä? No minä aloitin tämmöistä ihanaa kesää, kun tarvitaan lämpöä, niin paitaa. Eli tässä on Jalovillan sorjaa pohjana. Valkoinen on. Joo. Tätä ihanaa. Ja sitten tässä on Sulon Silja silkkimuhairia tämmöisessä ihanassa beikessä värissä. Pellava taitaa olla. Taitaa olla pellava väri. Ja sitten tässä on näitä Isakerin silkkimuhaireita raitoina. Niin tämä oli nyt se sinun hätävara, kun minä unohdin sinulle tarjota sen. Joskus kato, tämmöisistä asioista voi syntyä uusia ideoita. Ja kyllä mä sitten ajattelin heti, kun mä olin tätä jonkun matkaa tehnyt, että joo, tästähän voisi tehdä vaikka ohjeen, koska tästä tulee aika kiva. Nuo muhairit on tuolla vähän tuoleen utuisena, että Mutta siis se on raidotettu, onko se tasavälein vai onko sulla vähän sinne päin. näillä väreillä? Onko siellä sitä valkoistakin? On, mutta se ei kovin paljon näy. Mutta aivan ihanan näköinen. Se valkoinen aika tuonne utuinen uppoaa. Mutta sitten jossakin valossa se näkyy hyvin ja jossakin valossa vähän huonommin. Niin tämmönen, tästä olisi ajatus tulla semmoinen, että ei niin kauhean väliä ja iso, vaan semmoinen vähän sopivampi laita. Mutta mietin tätä nyt vähän eteenpäin, että me näemme minkälainen tästä tulee. Ja sitten jos tulee hyvä, niin sitten voisi tehdä vähän ohjettakin. Yes. Tuo sorja nimittäin on ihana, kun se on villaa. Se on ihanaa pehmeää suomalaista villaa. Ja tässä on 560 metriä saassa grammassa. Mutta on niin kevyt, että tästä paijasta ei tule semmoinen lötky, joka menee jokaista muotoa myöten, vaan se vähän kannattelee itseänsä tämä villa. Ja sitten kun silkkimohairitkinhan on aivan hengettömän keveitä, niin mulla on semmoinen ajatus, että just sitten kesäiltana, kun tulee viileää jo, haluttaa laittaa päälle jotakin, niin tämmöinen hengittävää, mutta lämmittävää villapaita on varmasti paikallaan.
ja vaaleissa ihanissa väreissä. Mutta ajattelepa joku tämmönenkin sävy. Tää on tämmönen siniharmaa. Ja sit siihen... Aika hyvä. Kato minkä me valittiin. Siihen joku harmahtava tai sitten tuommoinen siniseen taittava. Niin. Ja sitten siihen jotain voimakkaita näitä. Niin. Ja sminkkiä ja... Mm. Oispa aika nami. Sieltä voisi sitten valita tuommoiset pop-värit. Niin. Ja siinä näkyisi sitten hyvin valkoinenkin. Ja kyllä. Heti alkaa tulemaan tosi monia erejä vaihtoehtoja. Oi, toi olisi aika ihana kanssa. Näkyisi kans mahtavasti. Niinpä. Tehostelaita. Ja samoin sitten ajattelin juuri, että niin kuin vaikka valkoisen sorjan kanssa tai sitten oliko meillä muuta semmoista. Toikin voisi olla aika hauska yhdistelmä. Niinpä. Sitten se mohair taittaa sitä aavistuksen vaaleammaksi. Niinpä. Siitä tulisi semmoinen siitä tulisi kans ihan. Kyllä. Tai sitten just joku tämmönen menisi vaikka senkin kanssa tai valkoisen kanssa. Tai valkoisen kanssa nyt menee kaikki. Niin. Ja sitten siihen valitsee jotkut ihanat korostevärit, niin ai. Sorjaa siis löytyy kyllä nyt sitten tässä on 6, 7, 8 väriä. Ja kun siinä on noin paljon metrejä, niin sitähän ei paljon mene siihen paitaan edes. Ei. Täällä on myöskin tämmöiset, mahtaako nämä olla niin kuin jopa värjäämättömät luonnon omat sävyt? No näyttäisi kyllä. Että olisi se luonnon musta ja... Niin, mietipä niin. Tuo mustakin, että olisi Niin. tumma pohja ja siihen sitten näitä Ai, tulisi kiva. hempukoita vaikka. Joo. Se on ihana pehmeä. Niin on, se on ihanan pehmeä. Tätä on niin ihana neuloakin, että... Ja tämähän suorastaan lentää puikoilla, että tämä miehän nyt aloitin tämän vasta lauantai-iltana. Tuota ei varmaan mene kuin mitä 2. No 2 mulla on tätä. Jalovillan Johanna on tämän ystävällisesti lähettänyt lahjatestilangaksi, niin kiitos vaan. Oikein innoissaan olen. Sittenhän meillä oliko meillä tässä otettu noita vuonia, kun tuli täydennyserä ja menikin kyllä aika lailla, mutta lisää on taas tulossa. Mihin me laitettiin ne? Otettiin me. Eikö Otettiin täällähän me. ne on? Kun niistä tuli uusia värejä. Ja kuka ties näitä sitten. Saamme lisää ja ehkä sitten, en tiedä, tuleeko vielä uusia värejä. Niin, eli nämä on nyt niitä Vuonan kesälankoja, jotka on 100% Kainuun harmaksen villaa. Voitteko kuvitella? Siis tämä on aivan jotakin niin kuin parasta. Aivan ihanaa. Kotimaista villaa parhaimmillaan. Kyllä. Että niin nämä vuonathan on aina 100% suomalaista villaa, mutta niissä on niin sekoituslankoja, että niissä on Suomenlammasta ja Kainuunharmasta ja mitä lie. Mutta nyt nämä kesävuonat on 100% Kainuunharmasta. Eli erityisen pehmeä, eli herkkä iho sille. Mulla on itsellä tästä lämminhelläpehmoinen villatakki ja sitten mulla on villapaita ja ne on kyllä minun eniten käytetyt vaatteet. Se on niin kerta kaikkiaan mukavaa käytössä, että juuri semmoista ilmavaa ja ei raskasta. Minulla on tämä Kaino, odottaa tuolla, että se muuntautuu villatakiksi. Niin. Ehkäpä vielä tässä joku päivä. Saan sen puikoille. Joo. Ne on ihania. Sitä meinasin äsken vielä sanoa, että kun tosiaan neulon täällä tätä villapaitaa, niin mullahan on aina käytössä tämä ovella neulesormus. Eli tämä on minun suunnittelema. Tämä on suunniteltu jokapäiväiseen neulontaan. Eli niin, että sitä käytetään aina kun neulotaan, vaikka ei tehtäisikään kirjoneuleita. Ja tämän etu on se, että se pysyy hyvin tässä sormessa aina. Se ei lähde tästä mihinkään kaatumaan. Eli se lanka kulkee tuolta metallin kautta, jolloin se tulee aina samalla kireydellä ja se tasoittaa sitä neulenjälkeä.
Se suojaa myöskin sormea hiertymiseltä, että tämmöinen villalankakinhan voi olla joillekin niin kuin raaka tuolle sormen pinnalle, niin silloin siihen ei tule sitä kipeää juovaa. Ja mikä on ollut äärettömän tärkeää ja ihanaa palautetta, mitä on asiakkailta saanut, että jos neulominen kipeyttää tätä sormen niveltä, jos on vaikka vähän nivelrikkoa tai jotakin, niin ovella auttaa siihenkin, kun se tukee sitä sormea ja tuota lankaa. Se ei tarvitse niin paljon sitten jännittää. Ja tietenkin sitten kirjoneuleessa, kun langat menee tuolta metallin kautta, niin se automaattisesti tulee ne langan juoksut sopiviksi eikä kiristä. Tasoittaa neulan jälkeen. Kyllä. Sellaista. Näytätkö siellä välissä vähän jotakin ihania koruja, kun sulla on niitä uusia värejä tossa? Joo. Miepä näytän justiinsa. Täällä on niin ihana täällä meidän kaupassa, kun kävelee ja sitten huomaa ihania värejä. Ja sitten sen, että miten monesti nämä minun tekemät korut mätsää niin ihanasti näihin Anni värjäämiin Niin, aivan sattumalta. Niin. Että tietenkinhän nämä nyt passaa monetkin värit mihin vaan, mutta ihania tämmöisiä, että jos tekisi tästä silkkimerinosta, tässä on vedenneito ja vintage rose nämä värit, niin sitten täältä löytyy kyllä ihan täydelliset näitä herttaset silmukkamerkkejä, ei kun korvakoruja löytyy verkkokaupasta ja sitten nämä toiset on pikkuset. Ja näitä pikkusia ja herttasia on tosi monessa värissä, että mitäs minä tänne nyt nappasin matkaan näköjään. Meillä on messujen jäljiltä niin nämä tausta, kun tämä on tämmöistä samettia ja sitten kun ne samassa kassissa kulkee lankojen kanssa, niin ne kerää tuommoista ihanaa pientä pölyä sinne, mutta ne sieltä sitten kyllä lähtee putsailtaan pois. Eli on tämmöisiä peiliakryyllisiä ja sitten tuommoisia mattasempia värejä ja valkoista ja mustaa nappiosaa. Eli tuo nappiosa on vaneeria, suomalaista koivuvaneeria ja sitten tämä liikkuva alaosa on tuommoista muovilevyä. Ja siellä on niitä peilivärisiä. Oletko siellä nämä, että minusta ne oli niin ihanat mansikat? Ne on kyllä. Jäätelöpalloja ja mansikat. Niinpä. Tää on ihana. Eikö tää ole sulla uusi väri? On. Mikä tää nyt on tämä väri? Se on peiliakrylli petrol. Petroli, niin just. Musta tää on niin ihana. Tästä petrolista on tästä peiliakryylistä ne neulokorvikset, mitä mä kans vähän kuolaan, että mä haluaisin toiseksi väriksi. Niinpä. Joo, niitä uusia värejä on nyt tämä vaaleansininen. Sitten tosiaan tämä tämmönen vähän korallinpunainen. Täällä oli lilaa. Ja sitten on täällä tämä tämmönen petroli. Ja mulla on sitten täällä nämä ihan kirkkaan vihreät. Smaragd. Niin, minä kyllä rakastan näitä. Semmosia. Ja aina jos jotakin puuttuu verkkokaupasta, niin voi laittaa viestiä ja kysästä, että onko sitä, että monesti tässä myydään täältä kaupalta ja vähän hopussa, niin sitten välttämättä ei aina mene nuo saldot ihan oikein. Niin nuo on semmoisia tuotteita, mitä minä koko ajan teen, niin kannattaa kysästä, että jos ei näy verkkokaupassa saldoilla, niin todennäköisesti niitä kuitenkin on saatavilla. Ja oikeastaan tuohan pätee kaikkien tuotteiden kanssa, että jos ei näy, niin voi aina kysyä. Että Kyllä. Sitten joku voi olla tilapäisesti loppukin. Oli sitten kysymys langoista, koruista tai teestä tai mistä vaan. Että kannattaa aina kysästä. Niinpä.
Hei, me keitettiin teetä ja meillä on täällä... Eikö kahvia? Eikö kahvia? Maanantai. Otetaan vähän kahvia, niin ehkä tää alkaa sujumaan. Niin, muuten sitten tulikin mieleeni tuosta, kun näistä loppuneista, että siis kiitos, olette tosi ihanasti lähteneet mukaan tilaamaan ja ostamaan tätä Sulotea-tarvikepakettia. Sitä meni myös suuria määrä tuolla Rovaniemen messuilla. Myös ohjetta on mennyt pelkästään. Ja siis sieltä pääsi nyt jo loppumaan tämä sininen väri, numero 16, ja sitten se semmonen puutaripersikka, se vaaleanpunainen. Mutta niitä on tilattu jo lisää ja niitä on tulossa ihan pian. Että jos näistä väreistä haaveilette, niin kohta saa taas. Ja sittenhän me lisättiin myös sinne Denim Tweedin langan sinne tuotekorttiin, että sieltä voi tilata myös niin kuin tarvikepakettina myös Denim Tweed langalla. Eli se oli sitä lankaa, missä oli sitä nyppyä. Pitääkö minun hakea paita näytölle? Onko meillä se paita täällä? On tuossa. Eikö on se tuossa? Joo, nuo on kyllä molemmat langat ihan tosi ihania ja miellyttäviä käyttövaatteita. Eli tämä, missä on tätä pientä väripilkkua. Tässä ei niinkään nyppyä ole. Tätä pintahan on aika tasainen, vaan siellä menee niinku sitä kierrätyslankaa, mikä tuo siihen väriä. Siellä menee muun muassa tuommoista fuksia pilkkua tässä tumman vihreässä. Se vähän pallaa näköjään tuossa Niin, kamerassa. Se on tekee, ihan joo. oikeasti tosi hyvä väri. Joo, niin tätä lankaa saa myös sitten tarvikepaketti. Eikö siis tarvikepakettia saa tällä langalla? Mitenpä se sanot? Eli se löytyy sieltä, kun menee tuon Denim Tweedin langan kohdalle, niin sitten kun ostaa langat, niin voi myös ostaa sen ohjeen. Eli tarvikepaketissa aina se ohjeen hinta on edullisempi kuin ohje pelkästään, mutta se edellyttää sen, että ostaa ne langatkin. Joo, ihanaa. Kyllä. Sitten. Ja tosiaan siitähän on yhteisneulonta nyt alkanut siitä villapaidasta. Meillä villapesuohjelman, eli minun ja Katrin villapesuohjelmakanavalla siitä viimeksi puhuttiin. Ja yhteisneulontahan tarkoittaa sitä, että jokainen neuloo siellä kotonansa ja sitten voi siellä somessa, kun julkaisee vaikka langoista ja työn etenemisestä ja valmiista paidasta kuvia ja käyttää hashtagia villapesusulotee, niin osallistuu arvontaan. Ja minä olen siellä luvannut sinun puolesta, että siellä lahjoitat palkinnon ja Boutique Frilla lahjoittaa palkinnon ja Pinjo Design lahjoittaa palkinnon ja villapesuohjelma lahjoittaa palkinnon. Eli tämä on meidän monen yrityksen yhteinen yhteisneulonta ja me nyt villapesuohjelmassa sitä hostataan, mutta monenlaisia palkintoja. Eli kun käyttää niitä hashtageja, niin osallistuu arvontaan. Ja sitten me lähetellään niitä palkintoja Suomen maahan. Mahtavaa. Se on sitä aivan ihanaa yhdessä tekemistä, mikä ei vaadi keneltäkään ponnisteluja, että pitää lähteä johonkin. Tai sitä voi tehdä ihan kotona. Tai sitten voi tulla tänne. Saa lähteäkin. Mutta että se on semmoista yhdessä tekemistä ilman mitään suuria ponnistuksia. Niin, ja sitten somen kautta sitten kohdataan niiden kuvien välityksellä. Niitä on kyllä niin kiva katsoa, On. että minkälaisia vaihtoja syntyy. Ja tietenkin sitten niin kuin kannustetaan kaikkia, että käykää, jos itse teette sitä suloteetä, niin kirjoittakaa sinne hakukenttään, että hashtag villapesusulotee, niin te näette kaikkien muidenkin kuvia, jotka on lähtenyt tähän yhteisneulontaan. Ja sitten te voitte käydä kommentoimassa. Käykää kommentoimassa. Sulla on sama väri kuin mulla, kylläpä näyttää kivalta. Tai että oi, tuokin väri olisi ollut kivaa. Tai jotakin muuta. Niin sillä tavalla sitä niin kuin ollaan yhteyksissä ihmisiin ja syntyy sitten niin kuin sellaista vuorovaikutusta. Juuri näin. Minäpä näytän nyt seuraavaksi, kun mulla on täällä
kesälankaa nyt kun helteet tulee. Ja suloteenhan voi neuloa käsinvärjästystäkin langasta. Eli tässä on pellava silkki. Pellava silkki. Eli tässä on 70 pellavaa ja 30 silkkiä. Ja 100 grammaa vyyhtiä. Tässä on noin 300 metriä. Milläs poikoilla sinä teit sen sinun paijan, kun sinä teit viime kesänä tästä? Hyvä kysymys. En muista, mutta varmaan aika isolla puikolla, koska on mullahan on joo. tyypillistä, että ehkä 375 nakkaisin. Joo. Jopa 4. Tämä on aika, tai ohkaisen näköistä fingerivahvusta lankaa, mutta siis en kyllä kauhean tiivistä tästä tekisi, koska tämä on niinku tuntumaltaan hyvin pellavainen, että vähintään 3 puikolla, jos ei sitten isommallakin. 3,5 ehkä itse tekisin tätä. Eli tämähän on jännä, että tämähän on tässä vyyhdillä, vaikka tämä on tietysti värjätty ja pesty ja huuhdeltu ja mitä kaikkea, niin tämä on vähän tämmöinen kovan oloinen. Mutta sitten kun tätä pitää, itse asiassa jo neuloessa tämä lähtee pehmenemään. Että sehän on ihan niin kuin tosi jännä, miten se niin kuin muuttuu. Et mä oon tehnyt tästä itselleni yhden huivin ja pessy sen 2 kertaan, niin se on aivan semmoinen tosi semmoinen ihana. Mm-hmm. Että se karkeus, mikä tässä niin kuin vyyhdillä tuntuu, tai ei tämä edes tunnu karhealta, mutta siis onhan se eri tuntunen pellava kuin villa. Tässä on muutama väri, mistä on olemassa noita paitamääriä. Niinpä. Eli pohjoistuuli, saviruukku, mieliteetty ja ruispelto. Joo, se on aivan ihana käyttää se paita. Mie on kyllä sitä viime kesänä käyttänyt tosi paljon. Se on niinku erittäin niinku hellemata. Tämä tuntuu tästäkin niinku viileältä kädessä. Se on että just kun oikein niin. helle tulee ja tuntuu, että on hiki kämmenissä, niin tätä pystyy neulomaan. Kyllä. Ja siihenkin auttaa tämä ovella neulesormus, koska se on aika karkeaa neulottavaa, niin se kyllä suojaa tuota sormea. Ja sitten tuommoisen joustamattoman langan neulominen, monet sanoo, että tulee helposti, niin kun, että se näkyy se mieliala siinä neulepinnassa ja käsiala muuttuu, niin ovella kyllä tasoittaa sitä. Mieliala näkyy neulepinnassa. Hienosti sanottu, mutta se on varmasti ihan totta. Joo, se on. Joo, tää on kyllä niinku oikein ihana. Nimenomaan materiaali just helteille ja kuumille keleille. Hengittävä ja vilpoisa. Tästä oli tehnyt toi kauhean blackout tuli. Minsku Knits oli tehnyt semmoisen ihanan vähän feidatun kesäneuleen tästä. Ilmeisesti hänellä on tulossa siitä vielä ohje, että en tiedä onko julkaissut sitä kuvaa vielä. Mä taisin kerran sen julkaista tuonne storeihin. Mutta tosi kivan näköinen. Hän oli jännästi feidannut, kun oli hiukan eri värisiä liilaa ja sitten tätä vaaleanpunaista. Soman näköinen tuli. Ja sittenhän siellä verkkokaupassa on kuva siitä sinun paidasta. Niin on. Olen tainnut laittaa sen sinne. Joo, se on meidän tuolla villapesu T-paidan ohjeella mukaillen tehty, että me on tehnyt siihen sitten vain semmoisia pitsiraitoja ja en ole tehnyt niin leveänä sitä, kun me tehtiin silloin niitä villapesu T-paitoja. Se on vähän semmoinen reseptiluontoinen ohje. Ei varsinainen ohje, vaan että siinä kerrotaan, että miten saat tehtyä semmoisen paijan. Ja ohjeista puheen ollen, niin nythän sekä villapesuohjelman että sitten, no mulla nyt ei montaa ohjetta olekaan, mutta muutama ohje mitä on, niin ne löytyy nyt meidän verkkokaupasta. Siellä on nyt oma sivu sille neuleohjeet, kun se nimi on. Joo. Ja sieltä voi käydä katsomassa, jos kaipaa. Tästä taitaa olla pelkät ohjeet. Kyllä joo, että sieltä pääsee suoralla linkillä sitten ostamaan sen ohjeen villapesuohjelman verkkokaupasta tai Sulosopi verkkokaupasta. Niin ne on koottu sinne, niin ei tarvi etsiä ja ihmetellä. Ja kun näkee meidän päällä olevia neuleita tai meillä mukana olevia neuleita, niin monesti ne löytyy sieltä sitten ohjeet. Just niin.
Mitäs sitten vielä? Näytänkö minä vielä sukkalankoja? Joo, näytä. Sukkalankoja on nytten ihanasti mennyt, enkä ihmettele juuri näitä ihania kesäisiä värejä, koska kyllähän monesti, minä ainakin melkein aina käytän villasukkia hyvin pitkälle sinne ihan helteisiin Niin, ja kesällä. sitten hyvin aikaisin, niin on ihana, että on semmoisia kesäisiäkin villasukkia. Eli sulontassua olen nyt viime kuukausina oikeastaan, mulla on ollut semmoinen joku kauhea tarve tehdä kauhean värikästä, keväistä, moniväristä. Ja niitä nyt on sitten aika hyvä valikoima. Etenkin täällä kaupalla, verkkokaupassakin löytyy kyllä, mutta suurempi valikoima on täällä kaupalla. Eli tässähän on 75 villaa ja 25 pölyammelia, kestää konepesun ja kulutusta tosi hyvin. 420 metriä. Mulla muuten täällä joissain vyötteissä on päässyt livahtamaan, että käsinpesu. Eikö tuossa lukee käsinpesu tai 40 astetta? Täällä lukee pelkkä käsinpesu. Mutta siis sulon tassu kestää konepesua myös. Ja täällä on tämmöisiä sitten ihania iloisia värejä. Sorbettia löytyy. Siis aivan ihana. Ja sitten on huvikumpu. Siis tuokin on niin ihana, vaikka ei ole niinku yhtään minun värit, niinku tämmönen vihreä tai tämmönen lila, mutta tuossa ne on niin täydelliset. Mutta se on niin jännä jotenkin, että se mitä ei laittaisi niinku ehkä päälleen paitana, niin sukissa kyllä menee Niinpä. värit. Ihan eri lailla. Salainen puutarha. Täällä on sinistäkin on tuolla ja valkoista. Vihreää ja pinkkiä. Sitten on räsymatto. Se on kyllä semmoinen niin, mummolan räsy. Meillä on just tämmönen matto täällä kotona. Sitten on sitruunapiirasta. Tuossa on mandariinilehtoa. Sitten on vähän tuommoista hillitympääkin piti tehdä välillä, niin tässä on tilhi. Eli tuommoista nudeaa ja puuteria ja sitten siellä on tuommoista rusettavaa speklejä. Mutta nyt olen värjännyt näitä niin paljon, että aina seuraavaksi sitten värjätä näitä semisolideja, eli yhden sävyn lankoja. Tässä on pelargonia. Eli sielläkin on sitä värieloa. Neulepintaan tulee kyllä. Mutta ne on niin yhdellä värillä tehty. Tämäkin oikeastaan on tämä mandariinilehto. Tuolla oli yksi vielä. Tämä oli liekki. No tässä on kahta väriä, kun se on keltaista ja oranssia. Sitten siinä on vähän spekkiä. Mut joo, täältä kaupalta löytyy kyllä iso valikoima. Ja kyllähän tuosta sulontassusta aivan hyvin voi tehdä mitään muuta vaankin. Mitä vaan muutakin. Mitä vaan muutakin. Paitaa. Westknitsin Housuja. siihen ihana, mikä se oli, Vertis Unite, kun se oli se ihana huivi, missä oli niitä erilaisia alueita. Eikö rouva kävi hakemassa? Just semmosia tosi monivärisiä ihan, oi että malta odottaa, kun mä näin siitä kuvan. Ihanaa. Et huiveja olen itse neulonut myös tuosta ja paitoja ja kaikkea. Hyvin kestävä lanka. Kyllä. Ja nyt sitten kun kesä tulee, niin tulkaapa ihmeessä tänne meille sovittelemaan pellavavaatteita. Meillä on aivan ihania pellavamekkoja, pellavapaitoja ja pellavatunikoita. Kuten meillä nyt näköjään on samat ihan samiksi. Eli meillä on nämä Vilma-mekot päällä. Tämä on näistä mekoista pisin malli. Ihan mulle, kun me on 163 pitkä, niin tämä on mulle ihan nilkkaasti. Ja sullekin tämä on selvästi on tämä pitkä mekko. Niin, on. Mutta se saa ollakin jotenkin kesällä. Se on jotenkin ihana, kun se hullumuotoilma. Ja sitten mulle on tämä pääntie pikkusen liian avara, kun se on auki tänne alkuun asti, niin me on pistänyt tämän muutamalla pistolla rumaasti vieläpä. Pitäisi vähän korjata, kun ei löytänyt vihreää lankaa, niin tuosta kiinni, niin se ei sitten ole niin mahtava.
Niin, tai sitten se pitää suunnitella semmoinen oma korus. No niin, pitää. Mä just katoin, kun sulla on tuommoinen ihana risku siinä. Joo, niin kannattaa tulla ja pellava mekot ja pellava paidathan on aivan oivallisia juuri sitten kesälläkin keveiden neuleiden kaveriksi. Niin ne on hengittäviä ja ilmavia ja ihania käyttää. Ja kaikki löytyy kyllä verkkokaupasta ja meidän Instasta, kun selailee. Siellä kohokohdissakin on kerättynä kaikkia videoita ja kuvia näistä mekoista, niin näkee niin kuin ihmisten, erikokoisten ihmisten päällä niitä. Ja mitat on kaikista vaatteista sitten, että voi vaikka omaan sopivaan mekkoon vähän verrata, että mikä on vyötäröympärys ja mikä on pituus, niin pystyy hahmottamaan sitten, jos ei pääse sovittelemaan. Mallinahan nämä on semmoiset, että nämä menee tosi monelle. Niin on. Ne on semmoisia jotenkin kauhean kivoja. Ja sitten tosi monessa mekossa, niin kuin tässäkin, on taskut, mikä on jotenkin hauska. Niin onkin. Ja se on niinku, melkein kaikissa tosiaan on. Muutama malli on semmoinen, missä ei ole taskuja, mutta se on kyllä semmoinen, mitä kaipaa kaikkiin vaatteisiin. Että se on niin monesti, vaikka ei sitä puhelinta siellä niin kuin koko aikaa kannatakaan ehkä roikottaa, kun se on niin painava, että se vettää vaatetta, mutta tulee niitä tilanteita, että mä oon nyt saatava johonkin, niin silloin se on aina hyvää. No niin, pikkuinen jumppatauko oli meillä tässä. En muista yhtään mihin jäätiin. Jäätiinkö mihinkään varsinaisesti? Varmaan johonkin jäätiin. Ei mitään muistikuvaa. No joka tapauksessa niin minä haluan kertoa vielä, että kun minä olen tehnyt nämä piirioneulesukat. Eli nämä on tehty tälleen hiukan vain ajatuksen virtana, että mitäs nyt haluttaisikaan tehdä tämmöisestä aivan ihanasta villakimpusta, missä on siis 50 ja 50 grammaa näitä merinosukkalankoja ja sitten 25 grammaa, 20 grammaa villasukkalankaa. Niin mulla on täällä kantapää tehty tällä villalla ja se tuntuu tosi hyvältä. Se on ryhdikäs ja kestävä ja sitten muuten tästä merinovillasta ja se on pehmeä ja ihana. Niin näistähän löytyy kans siis tosi paljon kaikkia ihania kesäsukkavärejä. Ai. Niin, löytyy kyllä. Miettikääpäs omat värit, että mistä. Ja kun minä olen saanut nämä sukat nyt valmiiksi, niin minua aivan hirveästi sukatuttais. Että en vaan ole osannut päättää itsekään vielä, että mikä väri mulla näistä ihanista millekoloreista lähtisi seuraavaksi puikoille. Mulla on tuo odottamassa. Se on niin herkku. Rovaniemen messuilla yksi asiakas osti yksisarvisen harjaksi tätä. Ihana. Se on just sellainen. Se on just sellainen. Niin eli ihana. tämä on väri 0053. Ja näitä värejä on siis paljon. Tässä ei olisi kaikki värit, mitä meidän verkkokaupasta löytyy. Mutta nämä on kaikki niin ihania, että näistä tulee vaikeus valita. Tämä on 0050. Ja minä olen nähnyt näistä neulottuja sukkia paljon, kun rakkaat ystäväni ovat niistä neuloneet. Ja ne on aivan ihanan tuntuiset. Tämä on niinku tämmönen, vaikka tämä on fingerin vahvuinen, niin tämä on tämmöinen pömpseä langa, niin se on niinku mukava neuloa ja se sukka tuntuu ihanalle. Ja siitähän siis tietenkin voi tehdä myöskin vaikka huivin. Siis Palasen arjesta me Riikka oli tehnyt tuosta sitä terrakotta-värisestä boogie-huivin tästä. Onkohan sekin kuva siellä verkkokaupassa? En mä muista. Mutta siis se oli todella kaunis. Siinä meni niin ihanasti sitä raidoitus, että tosi kaunis. Kyllä.
Tämä oli siis väri 0063. Ja sukatkin on tehty siitä. Niistä taitaa olla kuva siellä Joo. verkkokaupassa. Ja sitten jos haluttaa joskus vähän paksumpaa, vaikka kesätuliaisiksi haluaa viiä ja nopsaa valmiiksi, niin sittenhän meiltä löytyy nämä twin socksit, jotka on paksua tämmöistä seiskaveikkavahvusta lankaa, mutta raidottuu valmiiksi tuolla tavalla. Ja näitäkin on vaikka minkälaista väriä. Aivan ihanat. Ja niissähän on keskellä sit puolivälissä se valkoinen merkkilanka, että tietää mistä sitten aloittaa toisen sukan, jos haluaa semmoiset samanlaiset, identtiset sukat. Niin. Voi myöskin aloittaa toisen sukan sisältä ja toisen sukan täältä päältä ja sitten tulee semmoiset sama pari eri pari raitasukat. Niin. Elina tekee nyt tästä langasta sukkia ja ne on aivan ihanat. Muistaakseni nyt mihin me jäätiin? Sinä halusit sanoa jotakin. Sanoiko se jo jotakin? Minä sanoin niistä sukkalangoista, että mulla haluttaisiin kauheasti aloittaa kaikkia sukkia. Joo. Mutta no silmukkamerkki tippui, niin minä aloin sitä etsimään. Täällähän se on. Mulla on täällä tämmönen herttäset silmukkamerkki. Ajatteko te sitä? Ei, Se on niin herkkä. Se on herkkä, se on pinkki. Niin. Se ajoit vissiin Niin ajoin. muitakin lankoja Niin, vähän me vielä. esiteltiin ne kimallelangat, kolorit äsken. Ja samalta valmistajalta sitten on tämmöistä uutta lankaa kuin Javolli. Ja tästähän löytyy myös se ihan perus Javolli, sukkalanka, jotka ovat yksisävyisiä. Mutta nyt on tullut sitten tämmöinen, missä on tommonen väriliuku. Aika kauniisti, pehmeästi liukuu nämä sävyt. Tuossa on tämmönen beige-ruskea. Tuolta näkyy vähän tuolta kerän sisältä tuota väritystä. Tää on aivan ihana, missä on tuo harmaa ja Vähän lilertävä. vähän lilertävä, just niin. Sepä sopisi siihen sinun mekkoonkin. Niinpä sopisikin. Sitten on tämmönen punaharmaa. Tämä on tämmönen ihana pertsikka. Sitten oli vielä sininen. Niin nämä on nyt tosi kivoja. Mulla on ollut tää vihreä tuolla kassissa odottamassa, että tekisin tästä mallisukan. Mm-hmm. Mutta enpä ole vielä. Jospa nyt ehtis, kun mulla oli se melkein valmis lentopaita, mutta kun se unohtui mulla kotiin. Mun nyt täytyy toipua tästä Niin, odottamattomasta naistakin iskusta. tulisi kuule ihana, kun raidottas niin kuin kahta väriä. Ja sitten kun se vielä vaihtuu se väri, niin sitten se Niin, vaihtuu vautsi, joo, totta. Siitä tulisi tosi hieno. Ja sittenhän tosiaan löytyy niitä yksivärisiä javolleja. Niitä löytyy vaikka hurumykkävärejä. Ne on myös ihania lankoja. Ja niitä on nyt käytetty tosi paljon lento- tai seelapaidan pohjalankana myöskin. Että jos etsii semmoista yksiväristä, tasaväristä, vaikka kaveriksi jollekin moniväriselle silkkimohairille, niin ne on edullisia ja kivoja. Kyllä. Ja sitten lopuista voi tehdä sukkia ja pipoja ja perus tuommoista ohutta lankaa. Tässä on 75 villaa ja 25 polyamidia. Kestävä hyvä lanka on kyllä noista javolleista tehnyt. Ne on ollut aika paljonkin sukkia ja kaikkea muutakin. Että sveitsiläinen lankatalo. Laadukkaita lankoja on näillä. Kyllä. Sittenhän meillä on noita ihania teelaatuja tuolla. Ja saimme kyllä aivan 5 pisteen vihjeen ihanalta neuleystävältä Jaanalta, että siitä voi tehdä aivan mahtavaa jääteetä. Ai. Eli vaan vaikka niin kuin noita puerteetä, niin kylmää vettä, teetä sekkaan, jääkaappiin. Tulee kuulemma ihan muutamissa tunneissakin, mutta jos panee vaikka yön yli ja sitten siivilöi roskat pois tai
jos panee johonkin ne roskat sinne palloon, niin sittenhän niitä ei tarvitse ottaa pois. Ja sitten vain jäitä ja vaikka hunajaa, jos haluaa makeutukseksi. Täytyypä kokeilla. Ai se tuttifruttipuori tai päärynäpuori tai rokiroudi tai niin, oi. mieti. Tai se mieletön minttu. Mm, Varmaan aivan ihanaa. se olisi. Sitten on ainakin fresh. Joo, ja siihenhän voisi myöskin laittaa vaikka jotakin spraittia sekkaan, jos haluaa vähän niin kuin makeutta ja happoja. Joo. Niin kato, kun meillähän alkaa ihan kohta ne helteet, niin nyt tarvitaan jääteitä. Ja hei, sitten te, jotka suuntaatte mökille. Meille tuli täydennys noista Yllätkös? pihkavoiteista. Onko se? Eli tämähän nyt on sitten aivan tosi must, kun lähtee retkelle tai mökille tai minne vaan, kun tämähän on ihan huipputehokas. Tulee haava tai rohtuma tai pikkusormeen tai mitä muuta tahansa. Pihkavoidetta löytyy 2 erilaisessa versiossa, eli tämä ihan normaali pihkavoide ja sitten vegaaninen. Hinta on sama. Hinta on sama, mutta 2 eri kokoa löytyy myös. On 30 milliä ja sitten on 14 milliä. Vai onko meillä sitä 14 milliä? On. Tämmönen tosi kätevä, minkä saa vaikka taskuun, tämmönen pikkurasi. Just hyttysen pureemiin tai kun tulee joku pieni viilto tai naarmu, kuiviin kantapäihin, kuiviin koppurasormiin, joka tarttuu lankaan kiinni. Koiran anturoihin, koiran haavoihin eläinlääkäri on suositellut. Kyllä. Tosi hyvä. Ja pakko hei sanoa vielä tuosta yrttivoiteesta. Oliko meillä sitä yrttivoiteesta? On meillä sitäkin. Täällä. Eli tässä oli vaikuttavana ainesosana, oliko se siankärsämä. Ja sitten oli tässä kaikkea muutakin. Yrttejä, hoitavia yrttejä. No Maarithan poltti käteensä. Se kaatui kiehuvan kuumaa vettä vahingossa käteen. Se yritti sitä ensin hoitaa aloe veralla ja millä kaikella. Ja sitten se hoksasi, että hänpä laittaa tätä. Jopa alkoi kuule paranee. Siis aivan käsittämätön. Tosi jännä juttu. Joo. Ja mulla on ollut nytten, en tiedä, aina välillä tulee semmoisia, että sormenpäät on aivan hullu. Varmaan tietenkin, kun miekin teen näitä kultasepän töitä ja peseen sitten jatkuvasti käsiä ja niissä on kaikkea ainetta. Niin sitten tulee ihan semmoista, että sormenpäät on aivan semmoiset niin kuin rohtuneet ja kipeät. Muutamana iltana, kun laittaa tuota yrttivoidetta käsiin, niin nyt ne on taas niin kuin ihan kunnossa. Ja siis kun tuohan on ihana siinä, että kun sen laittaa, niin se on niin kuin 2 sekuntia, niin se on hävinnyt, että sitten voit jatkaa neulomista. Niin, ja sitten se on semmoista, kun se on tommoista, sehän on tommoista kiinteää, että sun tarvitsee ottaa sitä kynnen kärjellä pieni nokare ja levittää iholle, niin se leviää aivan, kun se sulaa siihen. Joo. Ja miekin ruukaan vaan siis, no tää on nyt tämä pihkavoide, mutta mulla on se yrttivoide, niin tälleen niin kuin kaikki sormenpäät vaan pyörittelen siinä ja sitten teen vähän näin. Niin se niin kuin aivan älyttömän hyvä. Ja näähän tehdään Kenissä, melkein paikallista. Että on ihania tuotteita ja sitten nämä ainesosat löytyy sieltä verkkokaupasta. Niin lueteltu, että mitä ne sisältää. Joo, semmosia. Mutta tällä kertaa me varmaan aletaan nyt lopettelemaan. Aletaan pakkailemaan verkkokauppatilauksia. Hyvä. Kiitos kaikista tilauksista. Ihanaa, kiitoksia paljon. Ja palataan näihin tunnelmiin heti, kun ollaan seuraavan kerran yhtä aikaa täällä. Niin. Toivottavasti pian. Kiitos, kun olit meidän kanssa täällä hetken neulomassa. Jätäpäs kommenttia tuohon alle, että mistä päin olet tullut katsomaan tätä videota. Tai mitä tahansa muita terveisiä. Niitä on aina niin kiva lukea. Niin. Heippa! Heippa!